Pikkuleijonien valmennusryhmään kuuluu Jari Saastamoinen, joka hankkii varsinaisen leipänsä tai hoitaa varsinaisena leipätyönään Jääkiekkoliiton aluevalmentajan tehtävää. Pikkuleijonissa Jarilla on vastuulla fysiikkavalmennus ja videovalmennus. Aloitetaan purkamaan tätä tehtäväkokonaisuutta siltä fysiikkapuolelta. Kerrotko, mitä se käytännössä tarkoittaa? No, fysiikkapuoli tietenkin se, että näissä tapahtumissahan niin tapahtumissa alkulämmittelyt ja loppujäähdyttelyt hoidetaan ja sitten tietenkin vielä välipäivinä ja muuten kuin oheisharjoitteluja niin hoidetaan sitten. Että meillä on ollut tapana tehdä niin, että 16-vuotiaana tehtiin paljon niin kuin ohjatusti ja sitten 17-vuotiaana tietenkään tapahtumia hirveästi ei ollut. Ja nyt 18-vuotiaana, kun liikepankkeja rupeaa pelaajilla olemaan ja hyviä rutiineja, niin enemmän sitten niin, että valvottuna ja sitten tietenkin pelaajat myöskin omatoimisesti ja sitten tämmöisiä lyhkäisiä osioita sitten myöskin niin kuin valmennuksen kautta sitten. Kuinka paljon pelaajat tarvitsivat vielä tukea näissä alku- ja loppuverryttelyissä? No, varmasti mennyt kausi on ollut opettavainen pelaajille, eli pelaajat on joutunut vastuuta ottamaan omasta tekemisestä huomattavasti enemmän, mutta kyllä vielä näkee selkeästi, että pelaajilla on tarvetta siihen, että saa sitä liikepankkia ja saa sitä ehkä välillä sitä muistutusta niihin asioihin, että ne tehdään oikealla intensiteetillä ja ne liikkeet on oikein tehtyjä. Että kyllä vielä sanotaan näin, että tässä vaiheessa vielä niistä sitä apua ja tukea vielä tarvitaan toimintaan. Siirrytään toiseen tehtäväkokonaisuuteen. Mitä videovalmentaja tekee? No, videovalmentaja ottelun aikana sitten meillä on tämmöinen live-merkinnät, eli tehdään niitä asioita ja semmoisia merkintöjä sieltä, mitä valmennus pyytää ja haluaa. Ja sitten tietenkin, että millä pystytään auttamaan mahdollisimman paljon pelaajia. Että yksi asia tietenkin on, että pelaajat saa omat kaikki turnausvaihdot sitten myöhemmin, että näkee sitä omaa pelaamista. Mutta sitten myös paljon pelaamiseen ja niitä sisältöjä, joilla auttaa sitä pelaamisen tapaa sitten, että sen tyyppisiä asioita. Jatkuuko tämä videon valmentaminen tai siihen liittyvät asiat siinä vaiheessa, kun joukkue palaa turnauksesta Suomeen? Joo, eli sehän on sitten maajoukkueen valmentajan, päävalmentajan senen sitten hyvä työväline sitten, että hän pystyy seurakierroksilla sitten pelaajia ja valmentajia kohtaa siellä, niin pystyy sitten näyttämään niitä asioita ja tuomaan niitä asioita, missä tällä hetkellä pelaajat onnistuu ja sitten tuomaan niitä asioita, mitkä pelaajat ja on asettanut itselleen kehityskohteeksi sitten, että totta kai se on niin kuin jatkuvasti apuna sitten, että pelaajan kehittämisen näkövinkkelin kautta kyllä. Kiitos.